niin, tässä nyt on niinku näyttö. Tässä on vähän niinku pekkooni sienee. Tää on musta sellainen paskaa, että tää on se poliisika, mutta nyt tehdään kuitenkin. Tää on kuvasta, ei täällä ensin niinku haudutetaan niitä vähän näin. Pekkooni antaa hyvän maun, semmonen rillataan. Antaa hyvää savumau. Ja isketään puhelimet kiinni. Ja noin. Ja siihen ei odota että lämpö nousee. Antaa sen maun tiiäks nosta esiin, elikkä se hiipii, maku hiipii ja niin. Kohta käännetään ja niin. Ja eiköhän me sillä mennessä. Joo. Elikkä tässä on tosiaan mun kaveri Riku ja Tomi Björkin pikkuveli. Hei kaikilla on oma sinappi-dressingi. Jokaisella oma. Niin. Jokaisella oma. Mut hei, kerro Tää on easy, tää on tosi easy. Kerro Tompal, mikä on kaikkein rennoittavin? Siis Bangkokin hektiset kadut. Ja sit Bangkokissa kunnon katukeittiö, hektiset kadut. Autoi vilisee sinne sun tähtä itään ja länteen. Ja niin, torvet vilkkuu ja soi ja vittu paukkuu. Ja vittu kunnon meininki. Ja taikkomättä. Ihmisiä vilisee ja sit kaiken ruuna kunnon taikkomättä. Kiitos. Peace.